Viljanen aloittaa Vantaan kaupunginjohtajana maaliskuussa. Vantaata on aina välillä pidetty tämmöisenä köyhänä huutolaispoikana rikkaiden Espoon ja Helsingin puristuksessa. Vieläkö tämä mielikuva, tai onko se ylipäänsä ikinä pitänyt paikkansa? No ei, Vantaa on loistokaupunki. Vantaa kasvaa kohisteen. Eikä sinne muuteta sen takia, että siellä olisi köyhyyttä ja kurjuutta, vaan sen takia, että siellä viihdytään ja siellä on hyvät palvelut. Vantaa ei myöskään ole enää pääkaupunkiseudun velkaisin kunta tai kaupunki. Ja siinäkin suhteessa mielikuva on väärä. Mistä asioista Vantaalla voidaan edelleen ehkä olla kateellisia naapurikaupungille ja mistä taas toisaalta muut voivat olla kateellisia Vantaalle ja vantaalaisille? Vantaan kaupunki kasvaa todella nopeasti. Meidän 2% esimerkiksi tänä vuonna tulee olemaan yli 2%, joka ei ole ainoastaan Suomen ennätys, vaan se on myöskin eurooppalaisesti yksi korkeampi väestökasvu ja kasvulukuja. Ja Vantaan työpaikkakehitys on poikkeuksellisen vahva, eli Vantaalta löytää helposti töitä. Vantaalla on myöskin 25% Vantaan alueesta viheralueita, joka on poikkeuksellisen paljon, sekä meillä on hienot liikenneyhteydet, kansainvälinen lentokenttä ja raideliikenteen kohtaamispaikka. Se, mikä vielä meillä on haasteena, niin Vantaalla voisi olla lisää korkean osaamisen työpaikkoja, vaikka työpaikkakehitys on hyvä. Ja lisäksi yrityksiä toivotaan vielä lisää sijoittuvan Vantaalle. Eli Vantaalle kannattaa muuttaa ehdottomasti. Vantaalle kannattaa muuttaa, että meillä on hyvät perheiden palvelut, siellä on turvallista, viihtyisää ja mukavaa asua, hyvät liikenneyhteydet ja lähiluonto on todella lähellä. Hieno kaupunki, tervetuloa. Kiitos.